aika palata takaisin sorvi ääreen. Kato, pokkaama vähän videoa, niinkö? En mä tiedä enää, miten näitä tehdään. Hei, oota hyvät katsojat. Tervetuloa uuteen videoon. Minä olen Lakko. Kuka sinä olet? Hyvin aloitettu. Siitä on taas kulunut pitkä aika. Mitä sillä välillä on tapahtunut? Onko mä missannut jotain? Miten ylipäätään teillä on mennyt? Jos teillä on lomia, mitä teette lomalla? Itellä loma teki tehtävänsä. Se tuli oikeaan paikkaan. Nyt on virtaa täynnä. Akut on ladattu, sanotaan nyt ainakin puolilleen. Taas jaksaa vähän aikaa. Koska mä oon virtaa täynnä. Iloa, intoa, jota mä haluan jakaa teille. Niin me tänään katsotaan ihmisiä, jotka kuolee sisältä. Watch people die inside. Tää on varmaan hyvin suomalainen juttu. Toisen onnettomuus on toisen onni. Sieltä sitä voimaa saa. Ja me aloitetaan vahvalla. TikTok. Oh no. Näettekö nyt toisen onnettomuus, toisen ilo. Hän on nyt niinku sitä mieltä, että pakkaa laukkus. Niinkö? Näettekö sielua tämän miehen katseessa? Ei. Sielu poistui kehosta. Hän on nyt sitä mieltä, että joo, laitetaanpa tuotani ovesta lukko kiinni. En onneksi ole kokenut tota noin läheltä, mutta olen nähnyt vastaavaa tilannetta. Ja fiilis on ollut hyvin samanlainen. Tää on niinku itselle ollut aina se puoli TikTokista. Mitä mä vihaan? Kirjan vanhin temppu. Oldest trick in the book. This strength challenge. See how strong you are. Hold this. He's very strong, like yes. Is it heavy? Yeah. Alright. Okay. Doing good? Hetkinen, ottakaa nyt mun keskittyminen herpautu tohon taustamusiikkiin. Ihan kuin sieltä olisi kuulunut niinku RuneScapen portsarin musiikki tai joku. Anteeksi, mä keskityn nyt ihan väärin asioihin. Tää kaveri siis niinku kantaa 2 litraa vesipulloa tollain niinku sidottuna kengännauhoihin. Is it heavy? Joo. Got it. He's very strong. Hän kantaa 2 lehteä. Doing good, buddy. Alright, how are you now? I'm good. He's dead. Oh my God, shit. Mä oon tällä hetkellä niinku mikäkin demoni, kun mä niinku heidän sielunsa, jotka irtautuvat kehosta noiden tapahtumien takia, mä imen ne itseänne ja mä saan voimaa siitä. Kun sä tapaat hänen isänsä. Parempi kohdalla hänet tytärtää niinku prinsessaa, niinkö? Siinä se todellisuus iskee päin kasvoja. No joo, tää on vielä sitten semmonen tilanne, että toi tytär sanoo, että joo, ei mun isä on niinku vasenkätinen, että hän vaan treenaa sitä. Ota kun näet oikein käden. Ja tää tyyppi on sillä, että I'm dead. Here you go, my princess, some diamonds. Kun sä et halua loukata äidin tunteita ruoan takia. Ash, coconut juice, you wanna try it? Kookosmehua. Nam. Do you like it? Mä luulen, että hän ei tykkää siitä. Do you want more? Instant regret. Do you want more? No thank you. Tää oli jotenkin vaan hellyttävä. Tässä ei niinku kukaan edes kuollut sisältä. Mikä klippi tää tämmönen oli? Tää oli huono. What? Oh no! Tää on lintua tosissaan. Hän on sillä, että hänen päivät on luettu. Tää on mahtavat. Mahtavat ääniefektit. Kauan tää kestää? Joskus on tämmöisiä tilanteita, missä toivois, että mä olisin niinku sivusta katsoja. Tätä rauhallisella kävelyllä. Vähän haukkaatte happea, avaratte mieltänne tuolla ulkona. Samaan aikaan. Joku pahtaa pyörällä, huutaa täysiä siinä. Lintu perässä.
Nää sotahuudot on liikaa. Tää on niinku ihan ihan kuin jostain eturintamalta vaan. Okei, mä nauran nyt. Mä olisin ihan varmasti niinku samanlainen. Vauva vaan hävisi. Oh no. Aa, niin hän... Hän hävitti vauvan. Missä vauva? Oh no. Siinä hän. Mä eka luulin, että hänellä oli kaksi vauvaa. Toinen tässä sylissä, toinen rattaissa, mutta siinä hän on sylissä koko ajan. Siis tää on vähän vastaavallinen tilanne. Itellä käynyt kanssa sillä, että puhelin kädessä on selannut. Tuntenut tyhjän taskun samanaikaisesti. Alkanut miettiä, että okei, missä on puhelin? Tämän täytyy sattua. Niin se sattuu, kyllä. Mä tiedän tämän klipin, mä oon nähnyt tämän aikaisemminkin. Katsokaapa tarkasti oikean puoleista kiipeilijää. Hän johtaa. Hän on voittamassa. Viimeinen hyppy. Ja tuo musertuminen siitä sen jälkeen, niin se sattuu. Ajatelkaa se tilanne, että te harjoittelette niin kuin monia vuosia. Te omistaudutte sille asialle, että te pärjäisitte esim. Olympialaisissa. Ja sitten, alle 10 sekunnin suoritus, yksi pieni virhe ja done. Oh no. Kyllä se siitä. Se tuntuu pahalta. Mä voin vaan kuvitella ton fiiliksi. Mutta tää oli semmonen klippi, että niinku mä haluaisin olla antamassa halia. Että niinku, ei se mitään. Mutta jos sulla on tänään ollut todella huono päivä. Ei se mitään. Ei se mitään. Ensinnäkin tsemppi femmat, jukattis ja toiseksi. Ainakaan sä et oo tää tyyppi. Ostoskärryt. Ihmisen pahin vihollinen. Oh no. Kai tostakin pienet lommat jää. Anteeks vaan. No. Ei. Ei Fordia. Onks tää nyt tämmönen isompi tapahtumaketju sitten? Oh no. Ai siellä menee vieläkin. No! Tossa vaiheessa mä luovuttaisin. Se olisi niin kuin siinä. Hänellä oli elämänsä huonoimpia päiviä varmaan. Kommentaattori katsoo, kun hän hävisi 50 tonnia julkisessa vedossa. Toi on se katse. Kun sun sielu vetäytyy pois ruumiista. Tässä se on, hyvät ihmiset. Silmän räpäyksessä. Kaikki on done. Ja mä oon täällä. Ah, hyvää sielua. Hyvää sielua. Nautin näitä kuin karkkia vaan. Ja kuinka moni täällä on joskus lohto syönyt? Käsi ylös. Jep. Kun sä syöt murheet pois. Mä katsoin, että se näytti vähän riskialttiilta tuo kakku. No. No, siinä meni Liisan synttärikakku. Ei se mitään, muutama karva ja ruoho, mutta ainakin kuorute on hyvä. Hän luovutti. Hän jäi siihen. Mun tytär missasi 250 tonnin hole-in-one puttauksen. The start of round number 4. This isn't weekend mini golf bragging rights. This is a quarter million dollars on the line now. Toi näyttää siistiltä. Mallory Sestak. 20 years old and dreaming of success. Our youngest champion, our youngest champion. And does it drop? What in the world? What? What? Rose, I've never. Ah. Look at that. Tää yks kaveri sanoo vielä holy moly. Oliko se palkattu näyttelijä tohon touhuun? Oliko tää suunniteltu homma? No ei varmaan ollut, mutta siis... 250 tonnia. Sentin päässä. Tää oli taas huono klippi. Tää niinku... Tuntui pahalta hänen puolesta. Kun sä et oo enää se pieni ja söpö. Oi ei. Oi ei. Hän on niin hämillä. Miten sä kehtaat, ihminen? Miten sä kehtaat muka korvata mut? Hetkinen. Siis toinen ovi on liukuovi ja toinen on tommonen työnnettävä.
Täh? Ei ollut hänen vika, ei. Ei, tuntuu pahalta hänenkin puolesta. This man has been talking about his football coming back on tonight all day. Closes his eyes and I pranked him with this sound. Mikä ääni toi on? En mä tunnista tota ääntä. Mulle toimis kyllä joku niinku Champions League-tunnari tai joku, mutta tää on varmaan niinku amerikkalaista joku amerikkalaista jalkapalloa, joku tunnari homma. Annetaan enemmän. You got pranked. Come out, come out. Juhu, aviomies. Oh, he mad. Yep. Tiedättekö, kädet lanteella ja kaikki. Kokki kuolee sisältä maistaessaan Gordon Ramsayn pattaita. Mitä? Oh no. What do you want to know from me? Ask me. Well, how is it? Hmm? Oh no, look at that face. Oh no, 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 no. Gordon, what have you done? What do you want to know from me? Ask me. Well, how is it? Hmm? Oh no, look at that face. This is not pad thai at all. This is not pad thai. No. Pad thai have to be sweet, sour and salty. I think that doesn't taste too bad. It's not perfect. For you, but not for me. Mutta tässä se taas nähdään, niin kuin parhaaksi tullaan vaikeuksien kautta, epäonnistumisen kautta. Yksi maailman arvostetuimmista kokeista tekee sulle ruokaa. Ja sä maistat sitä. Ja sä annat tuon katseen. That's cold. En mä tiedä, että sammakat voi olla tuomitsevia. How dare you? Miten sä kehtaat? Suoraan meidän enää edestä. Tää keskimmäinen sammakko vielä, kun se tekee tollasen liikkeen. Se on semmonen niinku... You motherfucker! Mikä tää? Rar. Tämä ansaitsi tuhahduksen. Jos näytettäis pelkästään toi alkupätkä tästä klipistä, mä alkaisin ajatella, että kyseessä on joku psykopaatti. Aivan niinku halkeamissa pisteessä tää ihminen, kun tää repii karvoja harjasta. Mä säälin tuota koiraa nyt. Miksi hänelle piti tehdä noin? Irlantilainen poliisinainen säikähtää kasvia. Näin Irlannissa. Siellä vaan nauretaan tuo hetki pois. Amerikassa tuo kasvi olisi ollut kuollut kasvi. Oh no. Unbelievable. No. Oh. What are you doing? Ei. So now I can't even put stuff up there? I'm looking right at you! Koiran katse, kun tietää jäävänsä kiinni. No. Yks tää on niin sydäntä särkevää. Miksi? The origin story. Mistä? Ah, tosta se on! Tästäkö se on? Ja kaikki ne lukuisat meemit, mitä tästä kaverista on nähnyt. Tässä on se syntytarina. Mä en niinku lajista hirveästi tiedä, mitä tässä niinku tapahtuu. En ole koskaan seurannut tätä lajia. Mutta nähtävästi iso pettymys. Miksi kameramies vielä zoomaa siihen? Tai että luoja kiitos hän teki niin, koska internet sai täyttä kultaa. Kissat aina spottaa, ei kissa ihmisen. Eikä huikea kissa.
istuu vaan siihen syliin ja katsoo suoraan silmiin. Tää on psykologista peliä nyt. Listen here, you little shit. Mä oon täynnä nyt ihania, maukkaita sieluja. Ai että. Kiva palata jälleen lomilta. Ei mitään muuta kuin mennään sitten ensi videon parissa. Sä lakko täällä. Hellurei.